Tervehdys! Vaihdetaan tänään Valmet 305 uudet ulommat raidepäät. Ne on alkuperäiset 37 vuotta vanhat. Niistä on suojakumit jo hajalla ja alkavat pikkuhiljaa välistyä. Uudet on hankittu, nyt pitäisi enää vain saada nuo vanhat irti ja nehän on tosiaankin aika lujassa, kun ne on ollut niin pitkään siinä ja ruostuneet kiinni ja ynnä muuta. Tarvitaan kunnon työkaluja ja siitä se lähtee. Ensimmäinen homma on nostaa etupää ylös, se on helppoa. Etukuormaimella nostetaan nokka ilmaan ja aletaan ihmettelemään, minkälaista operaatiota on tiedossa. Se kävi aika kätevästi. Katsotaan vähän lähemmin tuota systeemiä. Tuosta jo suojakumin retaleet revin jo pois, niistä ei ollut enää mitään hyötyä. Tässä on tommonen kruunumutterisysteemi ja saksisokalla tai hiusneulasokalla, kumpi se nyt on. Se on hiusneulasokka, se joka työnnetään vaan paikalle, ja saksisokka on se, josta taitetaan ne päät. Eli saksisokalla on kiinni. Sitten tässä on tämmönen jännä kiristyssysteemi. Yleensähän nämä uudemmat ja mitä nyt normaalisti on, niin ne kiinnitetään tommosella lukitusmutterilla tuohon kierteeseen. Tuossa on myös kierre tässä raidepään akselissa, mutta tässä on käytetty tuommoista pantakiristystä. Uudessa on lukitusmutteri sekä myös nailonlukitteinen tuo kiristysmutteri, jotenka ollaan menty kehityksessä vähän eteenpäin. Tuo on siis tiukassa, katsotaan mitä työkaluja se vaatii. Työkalu, jota käytetään, on kukko 129-0 raidepään irrotin. Nämä kukkotyökalut on tunnettu korkeasta laadustaan. Tämän hankin sen takia, että mulla on tuolla tommonen Volkswagen T4 Transporter Multivan, josta joutuu aika usein vaihtamaan noita etupään alapalloniveliä. Ne on kovasti kuluvia osia ja ne on myöskin aika tiukassa yleensä. Ja olen siinä monta halpatyökalua käyttänyt. Sitten hankin tällaisen kukko ulosvetimen. Tämä maksoi jonkun muistaakseni 135 € tai jotakin Amazonissa, Saksan Amazonissa. Tämä on osoittautunut hintansa arvoiseksi työkaluksi, että tällä ne on aina lähtenyt ja todennäköisesti lähtee myös tuosta Valmetista. Sitten nämä uudet raidepäät näyttää tältä. Niissä on lukitusmutteri on nailonia. Sitten siellä on tuo lukitusmutteri tähän akselille, kierteelle, toisin kuin tuossa vanhassa. Siinä on suojus kuljetusta varten. Tämä paketti on tilattu Kaubamajasta. Kaikki tietää mikä on Kaubamaja. Siinä toimituksessa sattui sellainen moka, että se toinen paketti oli avattu ja siitä oli karannut lukitusmutteri. Ja tämä lukitusmutteri on vähän
erikoista kokoa, tai M18, oliko tää nyt 1,5 millin kierteellä. Eli sitä ei ihan joka pulttikaupan alelaarista löydy. Piti käydä hakemassa erikoisliikkeestä tämmönen kokonainen mutteri. Ja sitten minä halkasin sen. Tässä on se halkastumalli ja tässä on se, mikä toisessa raidepäässä oli valmiina mukana ja toinen oli kadonnut, joten piti tehdä retki erikoisliikkeeseen. Se myös mitä pitää tehdä, niin on tarkistaa, että näissä on rasvaa sisällä. Monesti nämä on aika heikossa rasvassa tehtaalta tullessa. Tuossa jo irrottelin rengasta, mikä pitää kumia paikallaan. Katsotaan kohta, miten paljon siellä on rasvaa. Valmistauduin jo injektioruiskulla tuuppaamaan sinne lisää ainetta, niin sitten on pitkä elinikä tiedossa tuolla. Jatketaan tästä. Kruunumutterista on sokka irrotettu. Sitten mulla on tässä tämmönen kohtalaisen tehokas Milwaukeein pulttipyssy. Tolla se pitäisi lähteä. Näissähän pitäisi aina käyttää voimahylsyjä. Tää mutteri on 27 millin kannalla. Tuolla hylsyllä on irrotettu aika monta juttua jo aikaisemmin. Eiköhän se kestä tämänkin. Se lähti aika herkästi. Tosiaan tällaisia ei enää hirveästi paljon näe uusissa vehkeissä. Ja sitten kun aletaan irrottaa, niin tää pitää jättää tähän päähän pikkasen huulille. Koska tätä kun aletaan irrottaa ja se oikeasti lähtee siitä, se lähtee voimalla. Jos tätä mutteria ei ole täällä, niin tää sinkoutuu tää raidepää niin aika vauhdilla ja siinä on vaaran paikka sen jälkeen. Noin, nyt on kukko kiristetty siihen paikalleen, se sopii aika näpsäkästi. Tää on sen verran iso tää raidepää, että tuossa just riitti kiristysvaraa, että se aukeni tuo kita tarpeeksi. Ja muistetaan sitten, että se lähtee tuosta aika vauhdilla. Laitan siksi aikaa kameran pois, että pystyn olemaan vähän täällä renkaan takana suojassa. Se irtosi melkoisen paukauksen saattelemana. Tätä lukitusmutteri irti ja kyllä se sieltä lähtee. Tuo sisempi nivel, tässä on siis 2 raidepäätä, on sisempi ja ulompi. Tuo on hirveän tiukka, se on vaihdettu pari vuotta sitten, jotenka tää ei hirveästi paljon liiku ylös alas. Sen on tarkoituskin olla tiukka, se on hyvä juttu se. Tuohon 13 milli avaimet ja saadaan tuo lukitus irrotettua. Lukitus avattu ja nyt tää voidaan kiertää pois. Tuoltahan se näyttää. Ei se hyvä tee, jos siinä ei suojakumia ole. Hyvin se on kuitenkin kestänyt, ei se nyt valtavasti ole väljyyttä, mutta ennen pitkää kun siitä suojakumi on hävinnyt, niin sinne kertyy kyllä kaikenlaista vettä ja likaa, joka hioo sen pallon sieltä huonoon kuntoon.
Aika hyvä tää kääntymiskulma tämmöisessä ZF:n akselissa. Nonni, se tippuu. Kuten huomasitte, se irtosi. Ne on aika tiukassa, mutta ei siinä mitään. Tuosta sitten kiristys, pitus irti ja kierretään auki. Vanhan ja uuden vertailu. Siellä ei ole rasvaa, se on hävinnyt kaikki pois. Eipä siinä mitään. Nyt en ole ihan varma, että pitäisikö tuo uusi jotenkin maalata. Alkaako se heti ruostua vai onko se siinä sellainen pintakäsittely, että se kestää säätä. En nyt ainakaan vielä tee sille mitään. Ilmeisesti se on tarkoitettukin, että se on noin. Nyt on toisestakin irrotettu tuo kiristyspanta. Katsotaan mitä siellä on sisällä. Tää pitää vaan kääntää nyt johonkin toiseen asentoon. Tältä näyttää rasvan määrä. Oman silmään se näyttää siltä, että sitä on raakasti liian vähän, niin kuin talvisota-elokuvassa sanottiin Suomen tykistöstä, vai oliko se tykistön ammuksista, mutta joka tapauksessa liian vähän. Laitetaan lisää. Apteekista kävin hakemassa tommosen injektioruiskun, maksoi vähän päälle 2 €. Sinne survoin tuosta yläpäästä niin vähän yleisvaseliinia ja sitä sitten tuosta ruiskulla yritän sinne saada ujutettua niin paljon kuin sinne sopii. Tällaisessa kohteessa toisin kuin esimerkiksi jossakin betonivelessä, niin ei haittaa vaikka sitä rasvaa on vähän liikaa. Betonivelessä se rasva voi alkaa lämmetä ja lämmetessään se laajenee ja tursuu pois tai ainakin löystyy. Mutta tässä, jossa liikettä ei juurikaan ole, niin siitä ei ole haittaa. Nyt siinä on huomattavasti paljon enemmän. Tämä on erittäin suositeltava, että sinne laitetaan lisää rasvaa, koska sitä ei todellakaan ollut paljon tuossa. Suojakumin kiristys on erittäin helppo irrottaa, jotenka sen takia ei kannata jättää rasvaa lisäämättä. Nivelet rasvattu. Meinasin tonne päähän ruiskia vähän tuommoista anti-seize-pastaa, joka on käytännössä kuparitahnaa kiinni leikkautumisen estoainetta. Se on todennäköisesti ihan hyvä aine tähän tarkoitukseen. Ei ne nyt kovin tiukkaan jämähdä nuo, mutta varmaan. Tuohonkin periaatteessa tuohon kartioon voisi laittaa, mutta se nyt on joka tapauksessa niin tiukassa, että siinä joudutaan käyttämään väkivaltaa, että sen saa seuraavan kerran irti, niin en laita mitään. Lukitusmuttereita ei kannata unohtaa. Se syö miestä, kun olet kiertänyt tuon ulomman raidepään paikalleen about 150 kierrosta ja sitten huomaat, että lukitusmutteri unohtui. Noin. Siellä on lukitusmutteri huulilla ja tätä voi nyt kiristää
tuosta sisemmästä raidepäästä. Se on nyt silmämääräisesti melko lähellä sitä, mitä se on ollut alun perin. Sitten säätöhän tehdään ihan millipelillä. Sitten toiselle puolelle. Kartion mutterin kiristys. Se on nyt käsitiukkuudessa. Se pitää olla aika tiukassa. Mutta kun se on sopivassa tiukkuudessa, niin eihän se sieltä mihinkään lähde. Ja kun siinä on nailon lukitus, niin vielä lisää on sitä varmuutta. Kartiomutterit on nyt kiinni. Jokaisella silmäyksellä kun katsoo, niin siinä auraus on se vähän sinne päin. Tässä teknisten tietojen mukaan niin tässä on aurausta muistaakseni 5 milliä. Säätöä varten tein tällaisen silmämääräisesti sopivan mittaisen 15 x 15 neliöputkesta. Ja tuolla on 20 x 20. Tein reijän tohon, hitsasin laippamutterin siihen ja kiinnitin siipiruuvin. Täällä sitten säätämään melko helppoa. Säätämistä varten keula lasketaan alas, sehän nostettiin ylös tuossa kuorma-ajalla. Aurauskulman esisäätö oli erittäin tarkalleen kohdallaan. Siinä oli noin sentin verran haritusta. Eli takaosa oli renkaissa vanteissa lähempänä toisiaan kuin etuosa. Jotenka tuosta vähän avataan tuosta pyöritetään vähän auki, niin saadaan siihen vähän aurausta. Nonni, nyt se olisi valmis. Aurausta on se suurin piirtein puoli senttiä. Tätä kannattaa säädön aikana ajella eestakaisin, käännellä pyöriä eestakaisin ja kokeilla aina uudestaan. Ja mittaus yleensä tehdään tuosta vanteen pinnasta. Siinä on tuo ulompi pinni, niin siitä saa hyvän mitan. Lukitusmutterit kiinni ja kaikki kunnossa. Nyt ei muuta kuin kovaa ajoa. Taas seuraavat 37 vuotta. Seuraava omistaja saa sitten vaihtaa nuo uudet raidepäät. Kiitos mielenkiinnosta.